Herve! Olisi aamupalan aika hampaattomalla läskillä ja olisi tällaista luvassa. Astivus, oat por ritke mit peashes. Eli tämä on puuroa persiskaljalla. Ja tänne minä vettä jo, kuumaa vettä pistin ja tämä pitäisi olla valmista. Otetaanpa sieltä puuro. Tämä on aika liisterimäistä. Ja kyllä siinä toi persiskalja tuoksuu, mutta tämä on vielä kuuma, niin pitää blowjobia antaa ensiksi. No niin, maistetaan. Mikä kurapuroystävä oikein koskaan olla. Mä käyn kyllä hirveän herkullista olla. Saisi tuo persiskalja tuossa maistua enemmän, niin peittää tuon kaurapuuron maun. No, kyllä just hyvä. En kyllä pysty aamusi joka aamu jotain kaurapuuroa vetää hyvin. Aivan liian terveellistä. Jos terveellinen ruoka haluaisi, että se tultaisiin syömään, niin se pitäisi tehdä itsestään herkullisen makuista, mutta kun ei yleensä ole herkullisen makuista. Niin, siinä on terveelliselle ruuille vähän oppia, mitä näistä sanoista. Jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni festival limonados. Oi. Tekipäs se hypy. Noin. Hyvää uutta viikkoa vaan kaikille. Se on morjes.